Morjesta taas. Tervetuloa meidän ammattikitaristien oppituntien pariin. Tänään meillä on sitten opetteluvuorossa niinkin tärkeä asia, oikeastaan yksi tärkeimmistä asioista, nimittäin venyttäminen. Monet melodiset riffit sun muut, niin siinä siirrytään äänestä korkeampaan suoraan venyttämällä. Elikkä jos haluan tästä äänestä siirtyä tänne, niin mun ei tarvitse erikseen tehdä näin sitä, vaan mä voin venyttää sen. Ja se menee sinne oikein hienosti. Ja sitten otetaan esimerkkinä tällainen Eric Claptonin todella hieno biisi, Wonderful Tonight. Ja siinä on tää alkuriffi, minkä kyllä varmasti kaikki kitaristit kyllä ainakin pitäisi tietää. Että sehän niinku tekee oikeastaan toi Claptonin, niin sehän on tehnyt pohjan tälle koko kitaransoittohommalle. Niin soitetaan ensiksi sillä lailla, kun sen niin menee. Ja katsotaan sitten, jos sitä venyttämistä pystyisi vähän vielä kokeilemaan erilaisia variaatioita siitä. Ja saadaan enemmän taas väriä touhuun. Ja riffihän menee näin. Tällainen se on. Ja sitten tosiaan niin sen venytyksen voi jättää vähän vajaaksi. Ja sitten tännekin voidaan ottaa venytys tästä vaan näin. Ja sen voi sitten käyttää pikkasen yli. Eli sä voit niinku venyttää yli, alle, niin sillä saadaan aina väriä tähän touhuun. Ja sitten otetaan semmosia oikein, monet käyttää kun oikein innostuu, niin niille sitten vähän alkaa nuo sormet karkailemaan, ne venyttelee yli paljon. Mutta se voi omalla tavallaan, niin kyllä sillä on mullistettu musiikkimaailmaa paljon tällä ylivenyttämisellä. Että itse harrastan tätä erittäin paljon. Se kuulostaa minun mielestä hyvältä. Ja sitten, jos sattuu sillä lailla, niin kuin mulle kävi äsken, että tässä tuli pieni virhe, niin sä pystyt venyttämään hyvin äkkiä korjaamaan sen äänen toiseen. Niin se pystyy tekemään erittäin paljon. Ja tosiaan tässä nyt kyllä itse asiassa tällä hetkellä kyllä vähän häiritsee tätä mun soittamista se, että mä istun paskalla tällä hetkellä. Mutta tosiaan, niin kuin tästäkin näette, niin kitarahan voi soittaa ihan missä vaan. Kun se inspiraatio iskee, niin siinä ei tarvitse välittää, että ootko sä mummolassa tai rapsuttamassa koiraa tai istutko paskalla, niin aina voi kitaraa soittaa ja pitää soittaa. Mulla on kitara joka huoneessa aina käden ulottuvilla, että jos sattuu, että tekee mieli vähän rimpauttaa, niin ei siitä muuta kuin sitten vaan kitara käteen ja ei muuta kuin sitten vaan soittelemaan. Näin tää menee. Ei muuta, palataan seuraavalla kerralla taas ja katsotaan mitä keksitään sitten. Se on moro.